Mä mietin vaan sitä, että monesti monikulttuurillisena, rodullistettuna tai semmoisena ihmisenä, joka ei näytä ihan kantasuomalaiselta, valkoiselta Pekalta, niin me vaaditaan, että politiikkoihin tai politiikkaan menisi enemmän meidän näköisiä ihmisiä. Ja sitten niinku, totta kai puolustetaan meidän etuuksia tai ylipäätänsä, että olisi tasa-arvoisempi maa ja tälleen. Mutta sitten jos nämä sama juttu tapahtuisi me niinku Bangladeshissa tai Somaliassa, että sinne tulisi, muuttaisi jostain muualta maasta ihmisiä, ja sitten yhtäkkiä on silleen, että hei, sun pitää päästä mut tonne ja tehdä näin ja näin ja näin, niin en mä usko, että se ihan menisi silleen. Mitä mieltä sä oot siitä? Onko toi kaukaa haettu? Ei ole, ja elämä ei ole niin mustaa valkoista. Että kyllä tietysti, jos ajattelee suomalaisessa yhteiskunnassa kontras somalian yhteiskuntaa tai ehkä sun entisen kotimaan yhteiskuntaa, tietysti ne on yötä ja päivää monissa asioissa. Tietysti täällä ihmisillä on se mahdollisuus edes ääneen sanoa, että tämä ei vetele, että tämä ei sovi meille tai tämä ei sovi mulle. Mutta se, mitä mä itse henkilökohtaisesti, mitä mieltä mä oon, että miten mä voisin sitten asioita edistää tai vaikuttaa, on se, että mä lähden mukaan. Ja kun sä lähdet mukaan, se tarkoittaa sitä, että sun pitää saada tukea ihmisiä, jotka tukevat sun ajatusmaailmaa, sitä maailmaa, mitä sä tuet. Ja minä itse henkilökohtaisesti, kun mä lähdin politiikkaan, mun pääprinsiipili tai periaatte oli se, että mä teen niin paljon yhteistyötä, kun mä pystyn kaikkien muidenkin poliitikojen kanssa, jotka istuvat niissä paikoissa, missä kenties minäkin istun. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että mä en lähde sinne riittelemään, vaan mä lähden sinne rakentamaan. Että jos mä haluan yhteiskuntaa muuttaa muunlaiseksi kuin mihin ehkä ollaan totuttu, ja on tila sulle ja mulle ja kaikilla muillekin, että meille kyllä täytyy olla fiksua ajatusmaailmaa tai argumenttia, että hei, en mä vihaa sua, etkä sä varmaan ihan mua vihaa, ainakaan tiedossa ei ole ainakaan se, että sä vihaat mua. Tämä on mun ajatusmaailma, ja mä haluan keskustella tästä sun kanssa, mutta jos sä totaalisesti tyrmät sitä, mä en edelleenkään tuomitsisi sua, ikään kuin, että sä oot paha ihminen, tai sä oot rasisti, tai sitä sun tätä. Se ei vaan mulle henkilökohtaisesti, ehkä mun ajatusmaailma ei sovi. Ihan varmasti suomalaisessa yhteiskunnassa ja monissa muissakin yhteiskunnassa varmaan löytyy ihmisiä, jotka ovat ihan rasisteja. Mutta suurin osa kansasta, mä uskallan sanoa, että melkein 95-98% suomalaisista on ihan tavallisia järkeviä ihmisiä. Mutta se, mistä ihmiset ehkä eivät tykkää, on se, että uhriudutaan. Jatkuvasti itketään. Et joku kerran kysyi, mä muistan, että mitä sä tekisit, jos joku siellä haukuu sua siellä kadulla? No kyllä mä vähän ironisesti sanon hänelle, että no en kyllä lähde itkemään ainakaan. Enkä lähde ketään potkimaan, vaan siis, että mitä sitten? On paljon semmoisiakin hyviä suomalaisia ystäviä, tuttavia, jotka tykkäävät musta, joiden kanssa mä oon tekemisissä jatkuvasti monissa asioissa ja monien asioiden yhteydessä. Että siinä mielessä. Ja tämä on se, mikä ehkä mulle aina sanotaan, että no miten sä tuut noiden kanssa toimeen? Ja mä yleensä, tarkoitetaanko noidenkaan niin toista mieltä? Okay. Ne, jotka ovat me toista mieltä kuin esimerkiksi me, vaikka maahanmuutosta tai ilmastosta. Tai puhutaan jostain, perussuomalaisista. Kenties heistäkin. Joo. Miten sä voit olla? Mutta kun mä sanon alussa, enhän mä politiikassa voi olla ja kuvitella, että pelkästään mun ajatukset vaan menee läpi. Niilläkin on agenda. Ja niiden kanssa on keskusteltava. Ja meidän pitäisi päästä johonkin yhteisymmärrykseen, että me voidaan rakentaa tätä yhteiskuntaa niin, että kun mä sanon, että meillä on tila täällä kaikille elää. Tämä on se, mitä mä ajan.